Hei, mä oon Sari Raassina Kuopiosta. Mä oon tehnyt politiikkaa ison osan mun elämästä ja mä osaan tämän taitolajin. Jokaisen poliitikon pitää osata talouspolitiikkaa, jokaisen poliitikon pitää osata sosiaali- ja terveyspolitiikkaa. Jokaisen poliitikon pitää olla riittävän kiinnostunut Suomen asemasta globaalissa maailmasta, ympäristöstä ja niistä asioista, jotka vaikuttavat meidän kaikkien elämään nyt ja tulevaisuudessa. Pohjois-Savossa ei riitä se, että vaan Kuopio pärjää. Meidän pitää mahdollistaa se, että jokaisessa Pohjois-Savossa kunnassa voi tehdä työtä, voi yrittää ja voi nauttia elämästä. Meillä pitää olla toivoa paremmasta tulevaisuudesta ja meillä pitää olla luottamusta siihen, että tämä yhteiskunta kantaa vastuunsa kaikista meistä tarpeen tullen. Eduskuntaan ei mennä harjoittelemaan, sinne mennään tekemään työtä pohjoissavolaisten ihmisten eteen.